Jos vaikuttaa siltä, että mokasit, tee heti vahinkoilmoitus. Jos sinä tai yrityksesi saatatte olla syypäitä vahinkoon, tee varmuuden vuoksi heti vahinkoilmoitus vakuutusyhtiöösi. Tässä täytyy olla ajoissa liikkeellä, vaikka olisi yhä epäselvää, onko vahinko johtunut sinun tai yrityksesi huolimattomuudesta. Ei saa jäädä odottamaan reklamaatiota tai korvausvaatimuksia, sillä ne saattavat tulla vuoden tai 2 kuluttua. Vahinkoilmoituksen tekemisessä on vuoden määräaika. Siksi vahinkoilmoitus täytyy tehdä heti, jos vaikuttaa vähänkin siltä, että sinun tai yritykseesi tultaisiin jossakin vaiheessa kohdistamaan vaatimuksia huolimattomuuden johdosta. On oikeasti mahdollista, että yrittäjä joutuu korvaamaan itse vahingon, mikäli hän tekee vahinkoilmoituksen vakuutusyhtiön liian myöhässä.